Never trust a lady, don't believe the dyke. Konso TV jatkuu ainoastaan telkussa ja vain telkussa. Tiedätkö mikä telkku on, Tänä vuonna Konso TV:ssä on niin tuhma asia, että ohjelma on siirretty myöhäisiltaan. Marraskuun risteilytarjous. 2 huoraa 1 hinnalla. Hyvä tarjous. Mukana jälleen Päitsä ja Sipukka ja uusina tähtinä muun muassa Sebastian Tynkkynen, Toni Halme, Eino Grön, Jussi Parviainen, Ile Vainio ja Sylvester Stallone. Tällä kaudella ammutaan alas trooneja, hakataan naisia kehässä ja transvestiittejä siellä sun täällä. Miksi missä pukeutua saisi niinku nainen? Miksi sopimatonta olla erilainen? Etsimällä loistoavaa tasa-arvoisuutta, suvaita me emme voi suvaitsemattomuutta. Vaginani on simpukka. Vaaleanpunainen simpukka. Ja painitaan tietenkin kuvaajan kanssa. Painin tuossa kannella yhden kuvaajan kanssa, niin mä väänsin sitten ihan solmuja. Ja sitten mä ilmeisesti aiheutin jonkunnäköisen semmoisen niinku tietenkin lukotin sen niin tiukasti, että aiheutin sen semmoisen pienen paniikkitilanteen, niin sitten sehän aika raukkamaisesti veti tosta kyynärpäällä tonne peenikseen ja varsi kulkee tässä näin, niin mulla oli niinku erittäin jännittynyt, että kivikovaa reisilihasta vasten oli varsi ja sitten tämän kuvaajan kyynärpää sitten löi siihen, tuli niinku jonkun sortin pehmeä kudoslamma sitten siihen peenikseen. Selvään sekakäyttöön. Konso TV.